Tervetuloa seuraamaan mun ja Ellan hyvinvointimatkan 6. osaa. Vuoden alku vietettiin Balin lämmössä ja saatiin keskityttyä hyvin treenaamiseen ja terveelliseen syömiseen. Ollaan nytten Balilla tekemässä vuoden ensimmäinen treeni. Tää me ollaan ehkä vähän köpysessä salissa, mutta siis tää maksoi euron, joten kelpaa meille. Kelpaa meille. Oli hikinen treeni. Me tilattiin tämmönen protskusmoothie. Ja mä ajattelin, että tää on enemmän niinku smoothie tai milkshake, mutta tässä on vettä, jäitä ja mautonta proteiiniä. Oli mun mielestä tosi hyvä. Maksoi ehkä 15 senttiä. Viimeksi kun testattiin penkki One Rep Max, niin mulla oli 45, ainakin mun muistaakseni. Nyt meni jo 15 sillä painolla, eli kyllä pientä kehitystä on tullut. Okei. Okay. Toinen treeni Balilla. Tuntui, että vähän hikisempää kuin eilen. Me aloitettiin penkillä ja sen jälkeen mä tein kynkkyä ja vähän pakaroita, mitä sä teit. Olkapäin. Ekalla viikolla päästiin kokeilemaan surffausta ihan ensimmäistä kertaa molemmille. Meillä oli hyvä valmentaja ja päästiin nousee suurimman osan ajasta laudan päälle, mutta aallot päättyi kuitenkin aika usein aika lyhyen. Kuitenkin tosi positiivinen fiilis jäi ja ehkä vähän jäätiin koukkuun, joten tätä pitääkin jo tehdä enemmän. Kukaan päivää putkeen, ehkä Balin hienoin sali. Maailman hienoin sali. Ainakin mitä mä oon nähnyt. 90 minuutin treeni eilen ja tänään. Mut jotenkin inspiroituu tosta, kun tuo hyvää porukkaa ja kaikki treenaa. Kaikki on sellaisia muskeleita. Hyvä kunto siihen. Hyvä treeni. Tänäänkin. Me ollaan nyt oltu viikko Balilla ja tässä on mun ensimmäinen herkku täällä. Se on paikallinen jäätelö. Mutta on mun mielestä tosi mielenkiintoista, että ei ole tehnyt mieli herkkuja samalla tavalla kuin on ulkomailla jossain muualla. Ainakin esimerkiksi Jenkeissä musta tuntuu, että me oltiin koko ajan jossain hampurilaisella pizzalla. Niin täällä ei ole vaan tehnyt mieli. Joka päivä on syönyt paljon hedelmiä ja siitä ehkä saa sellaisen sokerin, mitä ehkä joskus kaipaa. Meillä on paikallinen balilainen ruoka, missä on banaanilehtiin käärittyä topua, riisiä kasviksi ja sitten on mie goreng, eli kananmuna ja sitten nuudeleita kasviksi ja kanaa. Nam nam nam. Muistat leukka ylös ja aina hyvä happi. Liian kuuma. Ihan tuska. Ei pysty treenaan. Viikko 2 ollaan Nusa Lembonganilla ja saaren ainoassa salissa, joka on aikaa. Mä en ehkä ole aloittava mies, joka yrittää iskeä. Eka kertaa kun treenaa ilman paitaa, mutta siinä ei olisi mitään järkevää paita, kun se on 15 sekunnin jälkeen ihan märkä. Suuri osa mun treenistä näyttää tältä. Mä vaan makaan tai istun. Ja syke on silti piipussa. Okei. Okay. Pahempi kuin avanto. Onko tämä nyt se miinus kreppi, jossa on nutellaa, banaania ja maapähkinä ja voita? Maistetaan. Onks hyvä? Oh. Toinen treeni kiilillä, toinen päivä kiilillä. Kuumaa, tuskasta, mutta tekee hyvää. Mä oon hyvin pysynyt. Maksimi voi. Tää menee sähköt. Jep, tää menee sähköt aina välillä. Silloin tulee todella kuuma. Maksimivoima kautta mulla on 2 viikkoa jäljellä ja sen jälkeen saan taas uuden treeniohjelman. Tosi hyvä, että on pysynyt siinä. Jes. Pitäisikö sun mennä johonkin bikini fitnessiin? Ollaan treenattu kovaa täällä, niin pitää myös palautua kovaa ja siihen hieronnat auttaa. Toka hieronta. Jep. Ja siis täällä hieronnat tosiaan maksaa noin 10 euroa tunti, niin kannattaa hyödyntää se. Varsinkin kun on treenattu sen verran paljon. Jep.
me ollaan 4. kertaa täällä samassa paikkaa syömässä. Ja tänään me otettiin tämmönen purple wrap, joka sisältää kaikenlaisia kasviksia, muun muassa avokadoa ja fetaa. Ja sit meillä on zucchini lasagne, eli kesäkurpitsa lasagne. Tää on kasvisravintola, joten täältä ei saa lihaa, mutta kaikki mitä me ollaan syöty täällä on ollut ihan sairaan hyvää. Niin, mäkin yritän syödä nyt enemmän kasvisruokaa, mutta täällä on helppoa, koska on niin hyvää tempeä, tofua, kasviproteiinia. Ne oikeesti ei edes ajattele, että näistä annoksista puuttuisi jotain, niin kuin yleensä Suomessa tulee, jos syö kasvisruokaa. Otettiin laudat tokaa kertaa, eli ollaan menossa tällä kertaa ilman koutsia surffaamaan. Hyvä fiiliksi. Vähän jännää, mutta katsotaan. Mut keli näyttää oikein hyvältä, aallot näyttää kyllä. 1,5 tuntia oltiin vedessä, ei jäänyt oikeastaan kellekään mitään kerrottavaa. No höpö höpö, ja mua on ollut aivan myrksinä sen jälkeen, kun me tultiin tuolta. Meillä ei ollut koutsia, ja me ei kumpikaan oikeastaan päästy yhdenkään aallon päälle. Onks hyvää? Hikistä puuhaa Ubudissa käynnissä viikon 3 tammikuusta. Ja nyt on kyllä aika gettosali. Mutta ainakin on tilaa ja hyvä ilmastointi. Tänään ollaan kokkikoulussa opettelemassa, että miten sitä hyvää terveellistä ruokaa, mitä täällä ollaan syöty, voidaan tehdä myös himassa. Mitä sulla syntyy siellä nytte? Tässä syntyy peanut sauce, eli pähkinäkastike, joka on aika monessa ruuassa täällä se pohjakastike. Coriander leaf and curry powder. Taivaallista. Voisi syödä vaan näitä. Will you with the cutting, yeah? Yeah. Will you no cutting? Me ollaan takaisin Uluvatussa vielä 4-5 päivää reissua jäljellä ja tultiin Bamboo Fitnessiin, joka on meidän lempisali. Täällä vietetään varmaan seuraavista päivistä aika moni. Tää on oikeesti ihan paras sali, missä mä oon koskaan käynyt ja kiva olla takas täällä. Ollaan menossa tokalle surfitunnille. Uluvatussa. Joo, vähän jännittää. Viimeksi oli aika rankkaa. Tavoitteen saada ainakin yksi veivi enemmän kuin silloin, kun vedettiin yksin. Joo, kommentteja. Koka tunti. Mun mielestä meni tosi hyvin. Vähän paremmin ymmärsi. Palapelin palikat alkoi pikkuhiljaa osu kotiin. Viimeinen viikko tammikuuta käynnissä ja se on hyvä aloittaa hyvällä aamupalalla. Tai tää on jo meidän lounas. Mäpä sain jammun joogaan tänä aamuna ja sanoin, että se on tämmönen easy biisi. Herättiin 6.30. Toi olikin vähän hevimpi. Mitä mieltä? Olipa mahtava aamun aloitus siis. Ei mikään easy treeni, vaan todellakin rankka, mutta tuntuu niin hyvältä kropassa. Joo, siis musta tuntuu, että mua jopa alkoi itkettää, koska mulla avautui jotkut paikat täältä Lantion seudulta. Eli tehokasta oli. Ja siihen päättyi meidän treenivideot valiota. Käydään vielä läpi viralliset tilastot, mitä me seurataan joka kuukausi. Ensin puhdasta ruokaa, mulla ja Ellalla oli 19 plus päivää. Hyvin tavoitteeseen. Treenimäärät, mulla oli 17 tähtitreeniä, Ella oli 16. Eli siinäkin otettiin hyvä hyppy eteenpäin. Ja otetaan tähän vielä helmikuun tulokset, kun ollaan nyt jo maaliskuussa. Ruoka, Ellalla 21 plus päivää, tosi hyvä, mulla 18. Ja treeni, Ella oli vähän kipeänä, vaan 11 tähtitreeniä ja mulla 18, eli yhden kehitys jälleen kerran. Nyt on treeni niin kuin maistunut tosi hyvältä. Nyt on siis 8 kuukautta jo mennyt tätä meidän hyvinvointimatkaa, mikä aloitettiin silloin heinäkuussa. Tähän mä laitan nyt reilun 1,5 vuoden tulokset.
Trendit näyttää hyvältä, varsinkin toi mun treeni on ollut tosi jees. Ella vähän vaihdellut, ruuat molemmilla hyvät. Tavoitteena siis joka kuukausi parantaa yhdellä ja vielä sen 4 kuukauden ajan. Tästä on hyvä jatkaa. Kommentoi, minkälaista treenivideoa haluaisit nähdä keväällä.